Nyt olemme tässä Kruunuvuoren sillan keskipylonin juurella ja olemme tässä tämmöisen teräskotelon vieressä ja tässä on yksi rakenne, joka menee tuonne pylonin köysikoteloalueelle. Työvaiheena meillä on tässä vaiheessa semmoinen, että näitä köysikoteloita toimitetaan työmaalle ja asennellaan ennen nostoa tähän sääsuoja sitten kiinni ja saadaan hitsausolosuhteet, maalausolosuhteet semmoiseksi, että pystytään tekemään töitä viileämmällä ja tuulisemmallakin kelillä. Kaikki köysikotelot on valmistettu Suomessa, Nordikin tehtaalla Ylivieskassa ja valmistus alkoi vuonna 2024 alkupuolella. Kaikki köysikotelot on kuljetettu tehtaalta työmaalle erikoiskuljetuksena niiden leveyden takia. Yksi kotelo on noin 2 metriä leveää, 4-6 metriä pitkää, semmoinen 4,5 metriä korkea. Ja yksi kotelo painaa noin 30-39 tonnia. Kotelot nostetaan paikalleen torninosturilla. Sääolosuhteet on ratkaiseva tekijä noston aikana. Sadetta ei haittaa nostoa, mutta kova tuuli ratkaiseva tekijä. Jos tuulee kovasti, niin ei nosteta yhtään koteloa. Onnistuneen suorituksen takana on työn perusteellinen suunnittelu, hyvät tekijät kentällä ja yhteistyö työyhteenliittymän kanssa on toiminut erittäin hyvin tässä hankkeessa. Nostetaan nosturilla ylös 7 kappaletta tämmöistä koteloa tulee päällekkäin tonne ja alkaa näiden saumojen hitsaaminen alla olevaan palaan ja useampi kerros maalia tulee tuohon hitsisaaman ympärille ja näille 2 sivulle, jossa näkyy näitä teräsvaaran tappeja, tulee sitten tämmöinen betonikuori vielä, että 2 sivua jää sitten noille teräspinnoille, missä on nuo putket, niin niihin tulee sitten varsinaiset köysirakenteet, jotka ankkuroituu tänne kotelon sisälle sitten tuonne tyhjätilaan. Köysikoteloiden jälkeen jatketaan edelleen betonitöitä vielä se viimeinen 10 metriä, 3 valujaksoa ja kansipylonin huipulle ja sen jälkeen pylonin runko on valmis. Kevät-talvella sitten ryhdytään asentamaan köysiä näihin varauksiin, mitä tässä kotelon päissä näkyy. Kun pyloni on valmis ja vinoköydet on asennettu, Kruunusillatalliansi tekee ratatyöt, ratasähkötyöt ja kytkentätyöt. Tämä on valmis liikenteelle 27.